sitten Toyotalla. Ja muistutetaan vielä tuota ajokaaviota. Siis ykkönen, kakkonen suoraan sunnuntai päälle, kolmonen ja nelonen vielä. Vielä helpompaa lohkoa he menevät keräilyn kakkoseen. Toki ne sijaan sitten tekevät sen, että vielä aina tilattu tänä päivänä. On ihan omia kuvioita Rekolaville, Opelilla pyörähtää ja se on Ville kautta siinä sitten. Näin lähdetään pitkälle lenkille, sen sijaan tuo kakkosti ja se on vielä kahden kauppaa. Ja tästähän vielä tulee kapina, se on varma asia, kun mennään pääsuoralle edelleen. Honkala kakkosena kolmospaikalla, Pehkonen, Honkala, Pehkonen. He käyvät tuon toisen sunnuntaipäivän, on hieno läpi ja perällä. Ja sunnuntaipäivälle myöskin 330 Honkala kerää.